tuosta taustaäänestä kovin. Mutta mä päätin, että seuraava video, mikä tulee, siinä näkyy mun naama. Ja siinä mä kerron itsestäni. Eli se on semmoinen video, missä mä kerron itsestäni. Se tulee seuraavaksi, mä teen sen huomenna. Ja julkaisen sen huomenna. Mun pitää katsoa vielä, mä en oikein tiedä. Joo. Eli tää on tämmönen pieni video. Kiitos 12 tilaajasta 12. No, mä en välitä tilaajista, mä tykkään, jos on edes vähän tilaajia ja vähän ketkä katsoo näitä videoita. Mutta 12 tilaajaa mä muistan vielä, kun mulla oli 4. Et se on oikeastaan aika hyvä. Ja mä toivon, että tuota taustaa täytyy tosi paljon. Yksi taustaa niin on se, kun mun kun pesukone käy ja toinen on toi telkkari. Mutta nähdään seuraavassa videossa. Mä julkaisen tän heti, kun mä oon tehnyt tän videon, eli nyt. Mutta moikka!